jatkuvasti hoetaan sitä, miten vauhti kiihtyy. Mutta sen hokemisen keskellä olisi hyvä kysyä, miksi se kiihtyy. Ja yksi vastaus tähän on se, että latenssi luovuudessa pienenee koko ajan. Kuka tahansa saa minkä tahansa idean päähän, siihen saa resurssit kasaan nopeammin kuin koskaan aiemmin. Ja idea voi esitellä markkinalle ilman portinvartijoita. Mutta me ei ole nopeudessa vielä lähelläkään sitä tasoa, mitä tullaan saavuttamaan, kun laskennallinen luovuus tulee mainstreamiin. Tämä on mulle tärkeä aihe, ja lisää tästä voi kysyä Speakers Forumilla.